Mitä sanoo Korson väki tähän? Otan mä tuon luottamuslauseena. Pakko kysyä, että hyvinkö on eilisestä selvitty? Eikä ole päässyt Egen Dafter eikä Dagen Efter vielä yllättämään. Totta kai te olette salakuljettanut tänne litroittain omia salapulloja, eikö totta? Juuri näin. Me ollaan yritetty soittaa Paranoidia, mutta se menee aina Iron Maniksi. Mutta tämä seuraava kappale, no kuten sanottua, toi on aina niinku tulos, kun aletaan Paranoidia vääntämään. Nyt otetaan semmonen meininki, että käsi ylös kaikki, ketkä on eilen ottanut itselleen todella kivuliaan sukupuolitaudin. Anteeksi, tää oli ihan eri ohjelmasta, ei mitään tällaisia, alatyyli ei sovi meille. Se on vaan elämän pakko aina joskus nöyrtyä siinä, kun isompi käsi oikaisee. Siitä kertoo seuraava ralli. Eräs kaunis päivä. Halkoinen, hellassa kekäleillä kärmesen päät. Ympärissä ottaa kirves halkoinen, heti perään toivon ettet mene, ettet menisi vaan jää. Kirkas on paljas taivas elokuun, kirkas on vuosi sekä kyvi aatokset. Lakanoista ihmisjyvät erottuu, enää nouse kyytin enkelten en, vaan kävelen. Kautta kivien ja kantojen, eräs kaunis päivä kaikki käy, kuin taas päällä ruusujen. Kaunis päivä kaikki käy kun tassi päällä autojen. Jos koskaan on aika arkuvaatimaton, kienon yrttö sillä koristaa. Ja tulee Tippo Limpsiin. Eräs kaunis päivä kaikki käy, kuin tanssi päällä ruusujen. Eräs kaunis päivä kaikki käy, kun tanssi päällä. Aivan mahtavaa. Eräs kaunis päivä kaikki käy, kun tanssi päällä ruusujen. Eräs kaunis päivä kaikki käy,
kaunis päivä kaikki käy. Käy kun tanssi päällä ruusujen. Jos kaunis päivä kaikki käy. Kun tanssi päällä hautojen. Pikkusen hyvää ja helvetin kovaa. Lämmin kiitos!